Itärakentaminen oli yksi Kekkosen ajan ilmiöistä. Suomalaiset rakensivat Neuvostoliittoon jättiläismäisiä teollisuuslaitoksia jopa kokonaisen kaupungin kostamuksen. Ei siellä ollut mitään kuin korpea vaan. Ensin tehtiin tie. Ja siellä oli lampi, jonka äärellä oltiin sitten. Ja sitten sinne rakennettiin kaikki. Aluksi kaverit asui parakeissa. Ja se voi arvata, että kun nuoret suomalaiset kaverit on siellä parakeissa, niin siellä oli viina oli yksi sellainen ongelma-asia. Karuihin olosuhteisiin houkutti työ. 70-luvun alussa maailmaa koetteli öljykriisi ja varsinkin Itä-Suomessa työttömyys oli suurta. Rajan takana tekemistä riitti tuhansille ja palkkakin oli erilaisten verohelpotusten ja lisien takia kilpailukykyinen. Onko palkka täällä mainittavasti parempi kuin Suomen puolella? No. Kyllä pääsi samaa linjaa noudattaa. Mutta sitten teillä on näitä päivärahoja, mistä on niin paljon puhuttu julkisuudessa. No vaan päivärahahomma justiin, niin sehän menee täällä elämissä ja kulkemissa. Että ei ole mitään kajehtimista kenelle? Ei varmasti ole, että joka kajehtii, niin tullepi tänne, niin näkee, että ei ole mitään kajehtimista. Jättiläismäisillä työmailla sattui ja tapahtui. Onnettomuuksien määrä oli keskiarvoa suurempi. Toisaalta Kostamuksessa ja Svetogorskissa kehitettiin työturvallisuutta ja uudistukset, muun muassa turvakengät, rantautuivat pikkuhiljaa myös Suomen puolelle. Suomalaiset itärakentajat elivät omassa kuplassaan. Kielimuurin ohella yhteyttä paikallisiin rajoittivat kiellot ja määräykset. Kanssakäyminen alkuasukkaiden kanssa oli kiellettyä, koska haluttiin torjua mahdollinen tommonen puliveivaus, tavaran vaihto. Vapaa-ajalla kehitettiin erilaista tekemistä. Joku hiihti, toinen kalasti, välillä oli harjannostajaisia ja muita juhlia. Sopeutuminen otti silti aikansa. Kyllä se alkuun oli aika vaikeaa, mutta nyt on alkanut tottua ja kun ihmiset on tullut tutuiksi, niin kyllä nyt menettelee, mutta en minä nyt moneksi vuodeksi tänne aio jäädä kuitenkaan.